Järvisellä vastaan. Ja näistä totta taklaamaan Järviseltä. Tähän vaihtoon jo toinen takla. Siihen keskelle Ikonen menettää kiekon. Jokinen Jokiselta myöskin huono ratkaisu. Ikonen uuteen yritykseen. Elkins taustalla. Laukko! Pakittaa nuo Jypin pakittaa. Tilanne lähti siitä, kun Elkins toi ihan rauhassa sisällä, niin pakit oli melkein jo P-piste tasolla ja siitä pääsi rauhassa alkaa tätä tilannetta rakentamaan, mutta kyllä on hieno kuti. Nyt tulee Tomas Zaborski. Zaborski laukaus, Tarkki torjuu eteen! Ja nyt katsotaan tuomaristoon siinä vielä, mennäänkö tässä videotarkistukseen, nimittäin siinä sen verran pohdintaa käydään maalin. Partanen ruoskaisee, kova laukaus, Zaborski, ja kiekko maaliin! Siliini! Zaborskin maali 3-0, ja tämä on ylivoima maali. IFK on sarjan 20. ylivoima ja 6. ylivoima maali. Nyt kyllä helisee pahasti Jyväskylän pää. Kiekko katkaisee, peli katkaisee, Löfman, Partanen! Mika Partanen saa kiekon, pistää silmät kiinni ja lähettää siitä kiekon uuniin 4-0. 21 pelattu ottelun toista. Nyt tulee paikkaa Salmiolle. Ja siitä laukaus, jonka Husso selvittää, mutta paine jatkuu. Ja hakee pitkää hyökkäystä ja loistavasti nousee! Valtteri Kemiläinen kiekkoa lukemiksi 4-1. Valtteri Kemiläinen näyttää, että kun sitä ruutua tulee enemmän, hän on valmis sitä ottamaan. Ja pistää kiekon maaliin. 4-1, kun 7-56 Tuppurainen painaa välittömästi sinne pystyyn. Hyvällä luistelulla Tuppurainen, hyvä luistelija ja taklaa loppuun asti niin, että Taimi vetelee siellä piruettia. Miesmäen Jani Tuppuraiselta tästä mennään. Niin sanottu. Kyllä, ja otti heti toisen taklauksen perään. Tämä on valmiina luomaan. Luoma lataa jälleen sinne maalin edusruhkaan. Ja siellä on nyt sellainen trafiikki kahteen, kun 4-27 on kolmatta erää pelattu. Ja se taitaa olla Janne Tavi maalin edustalta, joka pääsee ohjaa keskialueelta. Nyt lähtee Elkins mukaan, polkee Osteen. Elkins jättää taustalle. Ikonen naulaa! 5-2! Ja tämä on kyllä tämän perjantai-illan ratkaisu. 5-2! Jasse Ikonen taustalta. Ja pitkästä aikaa jälleen maalin maamainen. Kolmasen jättö taustalle. Siitä tulee paikka. Nenonen pääsee kokeilemaan. Ja sitten on tyhjää maalia. Ja Nenonen ei tästä erehdy. Koista pinkiponkia, mutta numerot 5-3. Ja jälleen 2 maalia eroa. Maalintekijänä Markus Nenonen. Eli toivo elää vielä.